hetkellä järjestys, eli seka nelin peli, jos näin voisi sanoa, kun siellä on sitten Sakon Yamamoto, japanilaiskuljettaja, Spikerilla, onko sammuttanut siihen vai odottaako vain, että sieltä tulee sitten hyvä väli, ei ole sentään sammuttanut autoa sinne, vaan pääsee ainakin vähän parempaan paikkaan siitä ja luultavasti myöskin liikkeelle sieltä ihan tuon pyörähdyksen jälkeen. Hyvältä näyttää, Räikkönen Alonso, Massa, Hamilton siis neljän, kärki, Kubica viides, Nick Heidfeld kuudes, Nico Rosberg 7 ja Heikki Kovalainen 8, kun siis 16 joukkoon pitäisi tässä aikaa, jossa yltää, kun 4 minuuttia on vielä jäljellä. Niin, Liutsi on kuudentana nyt 28.9 ajalla. Siellä on Schumacher ulkona, jonka nyt ilman muuta pitäisi päästä siihen.